Tää on kyllä jännä homma huomata, että näissä miekkareissa, vaikka tää on niinku Elokapinan miekkari, niin kuinka paljon teitä on tullut tänne niin aina morottelemaan ja antamaan tukea, vaikka niinku elokapinalaisten pitäisi saada tukea, mutta tää kääntyy jo siinä mielessä toisinpäin, että Aina puhut paskaa. Sä oot yksi paska homoseksuaali, paska aina sä paska puhut homoseksuaali. Joo, sinä aina sä oot Kattokaa, tässä Elokapina. Minä oon transnainen ja sä et ole ollut oikeus minkä. Sä oot mies maailmaa. Sä oot mies No niin, siinä tuli kyllä melkoiset kuitit Elokapinalta. Joo. Pitääpä katsoa ihan nauhalta nyt jälkeenpäin, että mitäs mä olikaan. Toi on muuten ollut aina noissa Elokapina miekkareissa. Se on ihan niitä, voi sanoa, että ydin elokapinalaisia, joka aina tulee Elokapinaan mukaan. Siis aina. Ja nyt olette itse nähnyt, vaikka nämä kertoo aina, että nämä jotenkin niin hirveä hyveellistä porukkaa ja että joku ei edustaisi heitä, jos joku toimii väärin, mutta tuo tyyppi, niin kuin varmaan itsekin tiedätte, olette nähnyt, kun hän olisi pakettina raahautunut kohti pussia useammassakin miekkarissa jo, niin hän on selkeästi Elokapinaa ja kuulitte mitä hän just sanoi. Voiko joku kirjoittaa sinne chattiin, kun mulla meni vähän ohi, hän jotain sanoi jostain homopaskaa, joku tämmönen, mikä se oli? Saitteko, kirjoittakaa tuohon kommentteihin, jos muistatte, että mitä hän sanoi meikäläiselle just äsken. Luen täällä kommentteja, saatteko kirjoitettua, että mitä hän sanoi. Olisi mukava kuulla sun mielipidettä tämänhetkisestä tilanteesta, mitä tässä just äsken tapahtui. Siis tarkoitatko millä tavalla? Niin kuin sillä tavalla Ootas pieni hetki. No niin, nyt sieltä tuli kommentti, kiitoksia paljon, eli sanoi, että sä oot homoseksuaali paska. No niin, kiitoksia oikein paljon tälle elokapinalaiselle. Terveiset vastaan otettu ja tuut varmaan huomaamaan ton klipin TikTokissa. Omilla sanoilla on aina seurauksia ja kohta lähtee varmasti ihmisten tekemään levittämään se, miten törkeästi elokapinalaiset haukkuu istuvia kansanedustajia. Se oli jotain niin törkeitä, että vähän aikaa en ole kuullut mitään tollasta ja ennen kaikkea erittäin homofobista settiä myöskin, mitä tää elokapinalainen tossa äsken tuli sanomaan. Mutta te tuutte varmasti löytämään sen eestä. Mitä se tuli sanoa sen? Mitä se sanoi? Se oli homoseksuaali paska. Et sä sano itse paljon pahempaa. Sä oot puolueesta, mikä sanoo paljon pahempaa. En. Miksi Halla-aho halunnut ampua? Se löytyy nauhalta. Eli voit käydä katsomassa. Se tuli just tossa vastaan. Älä välttele kysymyksiä. Eikö Halla-aho halunnut ampua homoja? No nyt Entinen puheenjohtaja halunnut ampua homoja. Joo, irrotat kontekstista. Eikö susta ole vaikeet olla sellaisessa puolueessa? Ei ole vaikeaa olla perussuomalaisessa. Tiedätkö, mä en ikin taju, mitä sä jaksat puhua niin sun videoita. Ne sun skriptit on ihan paskoja. Kiitos palautteesta. Mutta se oli ammatillista kritiikkiä. Joo, kiitos paljon. Me ei henkilökohtaisuuksia, mutta tiedät, sillä ihan vaan kysyn. Joo. Sanoit, että paska, kiitos palautteesta, palaute vastaanotettu. Et ole ensimmäinen, joka on näin sanonut. Tämä on suoraa demokratiasta. Niin, tiedätkö, kansalaisen pitää voida antaa kansan. Nimenomaan, juuri näin. Ja voi vielä sanoa, että et ole ensimmäinen, joka sanoo, että paskaa kontenttia. Niitä on ollut useampiakin. Keskustellaan me tässä. Meillä on kuitenkin ihan niinku setit kesken. Et sä voi nyt alkaa tästä lähteä. Tiedätkö, mä oon tässä edelleen. Mutta mä tulin kuvaamaan tää Elokapinan Mannerheimin. No mut älä nyt. Mä oon paljon mielenkiintoisempi. Selvä. Mä tiedän, että sulla on varmasti kovat luulot itsestä, mutta tää ei ole ihan niin mielenkiintoista kuin mitä sä luulet. Valitettavaa. Siis mä olin joskus persuäänestäjä, mutta sitten veditte ihan vituksi koko homma. Selvä. Kiitos palautteesta. Mitä siinä tapahtui? Miten te niinku veditte sen noin niinku... Voit sä selittää mulle? Mutta tässä on mielenkiintoista huomata, että nyt ei ole de-eskaloja tässä käynnissä, vaikka tässä vieressä on. Tässä aivan todella ahdistava tilanne. Ihan vaan periaatteena puhui. Ei mulla tarkoita, että jos sä oikeesti koet tää ahdistavaksi, auttaa tässä. Mä nyt ajattelin, että tää on niinku molemmin puolinen keskustelu. Ei vaan, tää on teidän omalähtöistä toimintaa, että miten te puutut tilanteisiin. Te itse puututte eri tavoilla tilanteissa, on teidän omaa toimintaa. Mulle tää on ihan ok, se oli sarkasmia. En mä oon järjestelmä, mä sanoin, että mä oon entinen persu. Joo, mä kuulin, että oot entinen persu. Niin, mä tulin tähän niinku vähän silleen katsoa, mikä meininki, että ei sillä. Joo, noni, selvä. Haluatko, että mä lähden tästä? Onko se ärsyttävää, että joku kuvaa? Ei, sä voit olla siinä kuule vaikka koko yö, jos haluat, ei ole mitään väliä. Joo, jos ei mitään tekemistä, mutta meikäläisellä on. No, jatkapa. Joo. No niin, eli nyt tulin tänne
Ja ei varmaan häiritsekään. Selvä. Mutta tulin nyt kuvaamaan tämän Mannerheimin tien tästä näkökulmasta, eli kuten huomaatte, että nyt tää on tyhjentynyt näistä. Agitaattori sun striimistä. Tää on mielenkiintoisin, mitä paskaa, mitä sä oot ikinä saanut. Varmasti, varmasti. Tää on erittäin mielenkiintoista. Mä oon samaa mieltä sun kanssa. Joo, Todella samaa mieltä. Mutta niin kuin huomaatte, niin täällä nyt liikenne kulkee normaalisti. Eli tilanteet on palautunut normaaliin. Ei, älä nyt jätä mua. Mä oon kuitenkin kansalainen ja sä oot kansanedustaja. Mistä sä et tiedä, että mä en äänestänyt sua? Joo, tässä mä olen edelleen yritän kuvata loppujuontoa. Joo, mutta miksi sä et hoida sitä niin demokraattista tietä? Miksi sä et oo tuolla niin keskittymässä siihen, että miten lakeja parannetaan? Mä oon kuule tänään ollut siellä. Mä oon ollut tänään siellä. Ja sen takia mä myöhästyin Elokapinasta. Vähän liian paskaa duunia. Sen takia mä myöhästyin Elokapinasta tänään, koska mä olin siellä. Joo. Ja täällä nyt näyttää siltä, että muutama täällä on vielä tien varressa. Sitten oikeastaan täällä niin näkyy, että täällä on enää muutama ihminen jäljellä nurmella. Sanotaan, että ehkä semmonen alle parikymmentä ja sitten muutama poliisi. Mä valitan tästä teidän puoluevaltuutetulta. Täällä on ihan perseestä oleva kohtelu. Vaan uteliasta kansalaista. No niin, selvä. Käydään katsoa, onko täällä vielä kylttejä. No et sä nyt voi mua tolleen jättää. Sinä oot vieläkin striimissä, eli Loistavaa! et ole lähtenyt Hei, minnekään. mitä sun katsojat pitää musta? Tykkääks ne mun hatusta? En tiedä, sun kannattaa kommentit käydä lukemassa. En mä jaksa, ne on niin paskoja ne sun striimit. Eli täällä selkeästi niinku kasataan tätä Vittu saa. vermeitä. Ihmekkö, että tommonen äijä on päässyt kansanedustajaksi. Joo, täällä kohta varmaan enää hirveästi on. Kaikki pakataan. Mitäs siellä on? Suojellaanko Suomi 30% vuoteen 30? Täällä on varmaan todennäköisesti jotain kylttipajoja ollut, missä näitä on tehty. No niin. Kiitoksia vaan kaikille seurasta.